Me ollaan Riekkolotke ja tämmöinen Hideaway Resort täällä Pallas-Ylläs-Tunturin kansallispuiston kupeessa. Ja tarjotaan ravintola-, majoituspalveluita ja aktiviteetteja, safaripalveluita, välinevuokrausta meidän vieraille. Meillä on 132 petipaikkaa täällä. Ollaan tämmöinen keskisuuri resortti ja meidän kohderyhmään kuuluu paljon keski-eurooppalaisia matkaajia. Meille tulee Lindströmiltä ja Comfortalta tarvikkeita, materiaaleja sekä ravintolaan, keittiöön että majoitustiloihin. Ja on arjen sujuvuuden kannalta mahtavaa, että kaikki saa yhdestä paikasta. Me ollaan vasta avattu tämä resort tänne ja yhteistyö Lindströmin kanssa on mahdollistanut sen, että me ollaan voitu keskittyä täällä täysipäiväisesti vieraiden auttamiseen ja saattamaan asiakaskokemus korkealle tasolle. Vaikka sijaitaan täällä vähän syrjässä, niin silti aina toimitukset tulee perille. Keliolosuhteetkin voi asettaa omia haasteita, mutta on silti onnistunut. He toimittaa meille useamman kerran viikossa tekstiiliä tänne ja vievät aina mennessään sitten likaiset tekstiilit pesulaan. Ja tilaukset on helppo tehdä portaalissa ja tavaraa on riittänyt läpi sesongin. Mitä on vaikka lisää tarvittu työvaatteita, kun tulee lisää henkilökuntaa, niin tosi nopeasti on aina kaikki sieltä sitten järjestynyt. Lindström käyttää uudelleenpestäviä tekstiilejä. Ne on laadukkaita, ne on kotimaisia ja myös kierrätettäviä. Riekkolotkessa meillä vastuullisuus ja luonto on tärkeitä arvoja ja me on valittu Lindström yhteistyökumppaniksi myös näiden takia. Suosittelen Lindströmiä ihan kaikille eri kokoisille, isoille ja pienille firmoille ja ravintoloille ja majoitustiloille.